Joo! Joo. Pete pisti paremmaksi ja hyppäsi koko autolle. Sillä lähti peräpääkin mukaan. Niin. Otetaan nyt tääkin video. Katsotaan pääsikö ylös siitä. Vetoja. Nikolla on vakuutus. Ylimääräistä havuutta. Vetoja vaan, justiinsa lähtöö siitä kaivaa kesää essiin kyllä. No? Sanotaanko, että ehkä puolen tunnin päästä. Ehkä puolen tunnin. Jos ne jäi autopilotti äljiin päin. Täysiä. Eikö se Mikola ottanut runkovaa? Ei ottanut yhtäänkin. Ajaa nyt vaan. Sopivalla vauhdilla. Tuli liian hiljaa. Älä sinä kiusaa. Nelliset vai mihinkä? Missä? Totta tänne. Sehän tuli ihan hyvin, Mikko. Jos se heittää keulan tänne, niin koo. Lähtte liian pitkälle passulla mänty takana ja niin se heitti mullakin poikittain, mutta se onneksi nousi niin pitkälle, että mut siitä lähti nousemaan. Mulla ei tulukko päälle. Kokeile, kun saatko nyt ajettua alas, että se ei osu sinne mäntyyn. Häh? Ja koira mennä. Koira levettiin siltä. No mä näkisin sitä vauhin kanssa. Niin, pikkuvauhilla. Niin. Kovalla vauhilla. Pikkuvauhilla tai kovalla vauhilla. Älä sitten Jarkko löysää, jos se vähänkin nousoo tänne, niin ihan vaan sinkkitiukolta. Löysä sit iteekin. Niin. Mutta mä nyt on vaan, että ei löysää Jarkko.
Ei sorru samoihin virheisiin. Niin. Ai ja tuu pois sieltä.